Voitais varmaan jatkaa peliä vähän aikaa. Jaha, siellä oli musiikki. Oli liian iso. Tää on vähän hauska. Tää on kyllä metkapeli. Joo, jos osaa pelata. Minä... Ai niin, se hyppäs sieltä helikopterista viimeksi. Ai nyt me ollaan jo junas. Verinise. Onko volyymit hyvällä tasolla? Pitääkö nostaa? Laskea. Mitä mun pitää tehdä? Kumpi hyvät? Mitä siellä lukee lehdessä? Shopping! Lukee shopping-uutisia. Tai Gatewold? Ehkä mun pitää vaan tota... Pitää vaan tuota... siellä on matkalaukku. Pitäisikö pudottaa matkalaukku tuon tyypin päähän? Ei. No. Aiden, stop that! Stop that! Matkalaukku olisi tuolla. Apua. Me ei päästä tuon. On elämä kuin juna vaan. Oho. Unexpected stop. Oh, no niin, se oli hyvä, että se herätti sen. Siellä on poliisit passissa. Se on unexpected. He etsii sitä hyppää. Nonnii. Mitä me pitää tehdä? Tää on hyvä, kun tää peli aina kertoo, mitä me pitää tehdä. Aha. Pitääkö meidän ottaa haltuun joku... Täällä ei ole yhtään niitä oranssia. Vain nyt tytön takia, niin. Ne tulee nyt junaan sisälle jo, hei! Rikoinko mä tän pelin? Minne voi tehdä mitään? Looks like the coal's coming back. Fucking freezing. En pääse tuonne. Näin pääsen junaan sisälle. Ai ne poliisit nousi sinne junaan. Okei. Evening. Routing check. Can I see your IDs, please? Ei. Noni. I told you that. ID. Ma'am, return to your seat, please. Shit, that's her. Ah.
Freeze! Police! Ei mitään hajua, mitään tolle apua. Tässä piti hypätä. Takki lähti päältä, juokse nyt! Kävelee tolleen. Kyllä. Enemmän tai vähemmän. Blast the window! Can you go outside? Mä katon, että ei lähde. Tämä ei ole sitä, miltä se näyttää! Nää painaa väärää nappia! Väärä suunta. Väärä suunta. Ei se haittaa, se silti toimi. Nonni. Olisiko Aiden? Mitenkä tämä to... Let's go! Tää kuvakulmakin on niin loistava. Miten se mukaan kerkes siihen eteen? Lisää poliiseja. Potkase sitä! Väärä puoli. Se haittaa. Siis todella tämmönen... Hidas. Olisiko kannattanut herätä aiemmin sieltä junasta, niin ei olisi ollut ongelmia. Mhm. Yeah, I know. Joo, peiksi taas päivää. Sanoisin, että jos on moperaattori paikalla, niin laittakaa Jopekselle shouttia. No niin, mutta kun ei ole moperaattorita paikalla, niin Jopekse ei saa shouttia. Miten ne jo kerkes mukaan tänne? Fuck.
Mun päätä rupee särkeä. On tämmöstä tosi liikkuvaa kuvaa. I think I can see her. Mitä pitää tehdä? Niin oikein vuorotellen paineella on. Ne yrittää ampua, sitä on reilua. No sano pelä muuta. Damning. Johnny ja koira kimpussa. Triini se. Aiden. Pahoittelut kaikki koira-ihmiset. Teen tämän vain puolustakseni. Ai saatana, se oli kädessäkin. Roll with the dog! Eiköhän normaalisti koira etsinyt se koira. Niin voi olla. Apua. Painoin R1, mutta se ei ottanut sitä kiveä. Ihan hyvä, että ei ottanut toisaalta. Ai, paino väärän nappia. Anything and not? Ei se tulla ylhäällä ole. Moi Lucy. Travis, bring back those goddamn dogs. Goddamn dogs. Mitä Lucylle kuuluu? No niin, ja sielläkin on poliitsi. Tässä mä tulen sillä alla. Go for it, Aiden. Mitä Aidenilta pyydetään? Ihan hyvää kuuluu. No niin, nois. Mitä se haluaa, että Aiden tekee? Haluatko se, että se... Damn rain. Look like it's ever gonna let up. Ahanko mä... Ei kato, älä. Hope the hell she gets here soon.
Täällä oli joku spesiaali juttu. Miks sä vaan pyörit? Mä on väärät, no. Ai tuolla on tota. Motorbike. Just what I need. Mitähän pitää tehdä? Katsotaan. Oliko eilen tota hyvät DBD-pelit teillä? Kusi. Jesus Mike! What the fuck? Are you crazy? Put the fucking gun down now! What the fuck are you doing? Hey, Mike! You out of your fucking mind? Jesus Christ! Ai, tällä pitää oikein ajaa. Mopol. Oho. Miten se? Aiku kiva kuvakulma tollaan. Miksi Amerikassa pitää tiet tehdä näin mutkaisiksi? Miksi ei voi olla suorempaa tietä? Painaa X:ää tuossa yhdessä kohdassa. Oh no. Oli nää ihan hyvää, vaikka huomassa kirjaa rupesi olemaan vähän lopulla porukkaa, niin tuosta tää Nikolas Cage DLC, okei. Okay. Ja siinä oli semmonen. Mitäs me tehdään? Olinde! We're going straight through. Are you ready, Aiden? No, Aiden is not ready. Moro Voli, miten menee? Tervetuloa striimiin, mitä kuuluu? Toimiskohan tää nyt mennä tää tämmönen? Let's go, it works! Viimeinen lomaviikko ärsyttää vähän, mutta yritän naattia. Mulla on kans Voli viimeinen lomaviikko. Ai samperi! We got get caught. Move in. Oh no. Mene elokuva teatteriin. Siellä menee Mission Impossible.
Niinhän te sanotte, you won't get harmed. That's what they're gonna get. Take care of them, Aiden. Missä on? Eikö täällä pysty? Voitko ottaa haltuun? They wanna kill me, Aiden. You gotta stop them. Pahoittelut, jos tämä liikkuva kuva ja tämmönen aiheuttaa. Millä? The door. I can't get in. Open the door. Millä mä voin auttaa sitä enempää? Oliko täällä joku vielä, jonka voi ottaa haltuun? Joo, minä yritän. Mitä me voidaan tehdä? Tuossa vielä auto. Saanko me sen helikopterin? Millä? No hei! Onpa! Millä tätä ohjata? Aika hie... Aa! Piti pyörittää tattia, olipa hirveen epäselvä ohje. Hirve painostus, kyllä. Mahotonta meisseliä. Ai niin, ja tuolla oli tota... missä se on? Tuolla. Mikä kattaa jopeeksenkin halu. Tell them to leave me the fuck alone. Because next time... Niin. Nyt jätti yhden henki. Come on, Aiden. I think they get the message.
seuraavalla kerralla ei jää ketään. Nyt jäi sentään se yksi. Ota kiinni ja saat. Pakenit junasta joutumatta pidätetyksi. Let's go. Pääsit pakoon junasta 81 pinnaa. Pakenit metsästä 76 pinnaa. Aiheutti kauhosta kaupungissa 98 pinnaa. Pääsit junan katolle WC-koppi 67. Pakeni moottoripyörällä 91. Aika lailla se miisti. Mikähän muu mahdollisuus siellä junassa olisi ollut kuin vaan se WC? Niin on varmaan se ikkunasta. Ikkunasta, mikä hajotettiin. Kumminkin 80 pinnaa, 20 pinnaa on melkein jäänyt kiinni siellä junassa. Välillä nämä kontrollit on kyllä vähän semmosia epämääräisiä.